Asenneni kyllä. Täällä yhteisymmärrys ja solidaarisuus naapuria kohtaan on auttavainen. Tämä on kylä kylässä. Kylä syntyi kiitoksena sotiamme veteraaneille ja sitä on pyritty säilyttämään sellaisenaan. Sitä on pyritty säilyttämään niin ulkoiselta kuin sisäiseltä olemukseltaankin, että jopa museoviranomaiset huomioivat tämän asian. Siksi monet muualla asuvia koettelevat uudistukset ja muutokset eivät ole itsestään selviä täällä. Kun vanhaa kerran säilytetään, niin sitä säilytetään kunnolla. Asevelikylän henkeen kuuluu se, että posti tulee kotiovesta tai oven pieleen säännöllisesti joka aamu. He, jotka nykyään elävät, ovat jo niin iäkkäitä, että pelkästään jo se vaikeuttaa liikkumista. Tämän takia alkuperäinen ajatus postin kotiintulosta on täysin perusteltua. 15 vuotta sitten asukkaat joutuivat kuitenkin pakon sanelemana tyytymään siihen, että postilaatikot tuodaan ulos. Se piti tuoda noin 1,5 metrin päähän tontin rajasta pihalle. Aamulehti kuitenkin saatiin vielä suoraan. Tähän oli tyytyminen, mutta siinä kulki raja. Nyt postilaitos haluaa laatikot tontin reunalle kaupungin puolelle. Edellinen myönnytys oli kuitenkin se viimeinen myönnytys. Tätäkään eivät kaikki hyväksyneet, vaan moni hakee postinsa Prisman postitoimistosta, eikä suostu tähän nykyiseen järjestelmään. Täältä Prisman postista hakevat ne asevelikyläläiset postinsa, jotka eivät hyväksyneet jo 15 vuotta sitten sanelupolitiikkaa. Koska edellinen myönnytys tehtiin pitkin hampain, tätä uutta myönnytystä ei enää hyväksytä. Nyt näyttää siltä, että on syntymässä uusi postisota. Seuraamme tilannetta. Nyt täällä ei ole mitään, mutta kesäisin täällä on kirpputori. Tämä oli vasta alkua, mutta jatkoa seuraa. Toivottavasti saamme paikallisen asevelikyläläisen kertomaan omia kokemuksiaan. Palaamme siihen toisessa osassa.